Tervepä terve, se on Markus tässä taas, moi! Ja tällä kertaa meillä on uudet kuulokkeet ja uusi mikrofoni. Tällaiset tuli hankittua, kun... mikä se ne olikaan? Turtle Beach Air Force. Oliko se 12X, ei kun X12. Nää vaikuttaa ihan hyviltä. Näissä on... Pystyy tätä bassoa säätään. Ja kaikkea muutakin. Kattokaa netistä, jos kiinnostaa. Tämä oli itse asiassa pakko katsoa netistä ennen kuin aloitettiin, koska mä en oikein ymmärrä, että mistä suunnasta se pitäisi nähdään. En kyllä huomannut, että siinä olisi ollut mitenkään tummempana noin kohdat kuin miten näissä aikaisemmissa. Vaikea sanoa. Täällä esimerkiksi aukesi toi ovi. Tästä pidemmälle mä en ole taas kattanut, että se oli vain toi yksi tehtävä. Ovi aukes. Mä testailin tossa yhdessä kohtaa tätä mikrofonia. Ja mä huomasin sen, että kun mä aloitin kuvaan tätä, niin se pätkäs silleen alkuun vähän sen, että hetkonen. Pitääks nää niinku täältä pistää? Menikö se näin? Ilmeisesti. Tää vaikutti aika syvältä mikrofonin ja kuulokesetiltä. Näkyä sitten jostain. Toivon mukaan, ettei jätäis kauheesti jumiin. Tässä pelissä. Hetkonen. Vasemmalta ala oikealle. Tadaa! No nyt on kyllä mielenkiintoista. Jos pitää hissiä... Ei kun jaa. Aivan. Nyt mä... Ehkä ymmärsin. Tosta noin. Mutta se menee väärään suuntaan, kun se on. Näin päin kuperaa. Tässä olisi tietysti helpompi. Oltas ne? Niin joo, mä unohdin pistää. Unohdin pistää ton kellon tosta päälle. Kyllä se niin väliä on. Laitan se vaikka nyt.
tosiaan, että tietää suurin piirtein, ettei näistä tule liian pitkiä. Ihmiset jaksaisi kattellakin näitä. Ilmeisesti tosta ylös. Menikö se nyt tosta, täältä tosta. Noin. Joo. Tää oli paljon helpompi kuin se viimeinen tuolta huoneesta. Jos teillä on kommentteja esimerkiksi tästä mikrofonista, kysymyksiä, voitte pistää ihan vapaasti. Mä kuuntelen ja koitan sitä. Mitä se nyt tapahtuu? No just. Tää ei vaikuta kauhean hyvältä ja tuotetaan kuitenkin joku ase. Monimutkainen systeemi. Nyt se pyörii tai yksi osa tuu. Kai sieltä joku ohjus lähtee. Tässä helvettiä. Sinä tässä mahtaa olla. Onkohan tää sitten kun kaikki nämä eri jutut? Mahtaiskohan ne näyttää? Onkohan jokaisessa näissä puzzle-jutussa niin olisi alkohan tätä käännettyä? Tässä tulee miljoona kysymystä nyt, kun tommonen ainoa, täällä on kyllä näitä, jotka menee samassa linjassa tämmösiä ihme kaivoja, en tiedä onko niillä joku tehtävä tässä. En tiedä, ilmeisesti me päästiin kuitenkin toi paikka läpi, kun päästiin tänne. Joten varmaan suunnataan sitten seuraavaan kohti uusia pettymyksiä. Olisiko tää... Tietysti tuo aikaisemmin oli se joku vanha paikka, mistä ei päästy vielä kaikkea niitä läpitte, joten palataan varmaan sinne sitten jossain kohtaa, mutta nyt mua kiinnostaa kyllä uudet jutut, että käydään katsomaan, mitä täältä löytyy, ja jos saatais taas vähän edes eteenpäin tällä kertaa. Tällaiset tehtävät on vähän outoja siinä mielessä, että näistä ei oikein tiedä, mitä näillä pitäisi tehdä. Ehkä näissä on joku päästä. Ei me tarvita edes päästä tänne. Tällä kertaa... Tietysti jos olisi hypännyt tuolta ylhäältä, mutta kun tää ei pysty hyppiin alas, niin... se on sinänsä vähän hankalaa. Luulisin, että tää menisi jotenkin näin, mutta...
Ei mennä niin. Eikä noin. No, jätetään se. Mä voin koittaa miettiä sitä. Ja tietty taas, jos teillä on jotain arvauksia, niin voitte pistää. Ei vitti haskata aikaa yhteen tehtävään niinku tässä niinku toteen yhteen tehtävään silleen, että päästäis edes jotenkin etenään tässä. Täällä menee taas johtoja. Mistä ne tulee? Keräs täällä. Tyhjä taulu. Täälläkin on ilmeisesti jossain sitten se paikka, mistä tää aloitetaan. Tämä vaikuttaa semmoiselta. Kaikkeessa helpoin yleensä on sellainen, jolla nää aloitetaan. Ehkä tästä sitten löytyy harjoitusta tohon. Millä tavalla täytyy tässä väistellä näitä varjoja. Ilmeisesti. Tiedätkö, mä laitan tän. Oho. Katos. Ei pidä mennä liian läheltä. Oho. Laitan tätä resoluutio huonommalla, kun mä ajattelin, että se johtuu siitä se. Ahaa. Kas kumma. Ovi on mennyt kiinni. Toivottavasti ehditään tänne alas. Tosta ja missä se oli? Tästä ja tuolta. Noin ja täältä täysiä. En tiedä osuu se muuten tossa. Noin, ei osunut. Tietysti resoluutio voisi pistää paremmaks. No ei varmaan kuulu tähän. Koska nää on noin kalterit, mitkä tossa näkyy. Ne on vaan noin puun varjot, joita täytyy väistellä. Ei minä tosiaan löytää edes tätä. Mikä tää on? Kursoria tai. No. Sitä ympyrää ei mennä löytää, kun niin paljon noita varjoja ja sun muita edessä. Aa, nyt on kyllä paha. Hetkonen. Nyt ei varmaan. Säätää noita asetuksia silleen, varsinkin näin varjojen asetukset sais olla vähän. Se olikin helppo. Joo. Siis ei näissä oikeastaan. Mitä? Se menee silmät sekaisin, kun katsoo tarpeeksi kauan. Ei mennyt sieltä. Voiko se tosta mennä? Tää on vähän kuin. No
Joo, tää... Sekunti pieni, mä katon, näkyykö... Saako tästä... Resoluutio... Katotaan... Ei se kyllä parantanut tätä yhtään. Sitten mitään. Joo. Hitsi kun ei, ei tässä oikein näe, että... Joo, täytyy ensi jakson tosiaan laittaa sitä paremmin. Tästä kun ei ota oikein selkoa. Oikee tosiaan sanoo, kun täällä on näitä lautoja sun muita. Mut eiköhän se vartti verran oo tässä menny. Jatketaan tässä, mä ensi kerraks koitan saada sen nää varjot näyttää vähän paremmilta. Voidaan varmaan pistää täydet grafiikat melkeinpä ensi kerralla, koska nyt saatiin toi nauhoitusjuttu toimiin paremmin. Eli kommentoikaa ja tykäkää ja subscribeatkaa, jos tykkäät näistä pelivideoista. Katsotaan sitten, kun tää peli on menty läpi, että mitä aletaan pelailemaan. Tosiaan ehdotuksia saa laittaa niihin kommentteihin ja... Joo, eiköhän se ollut siinä. Ensi kertaan, se on moro. Moi moi!